K-Supermarket Karjaan täydellinen sushi alkaa tuoreista ja huolella valituista raaka-aineista. Sen keskiössä ovat vuosien ammattitaito, täydellisesti kypsennetty laadukas riisi sekä rakkaus lähiruokaan. Jokainen makuharmonia on huolella suunniteltu, sillä ovathan K-Supermarket Karjaan sushikokit mestareita omassa laissaan. Ja he tietävät, että oikeiden makujen ja tekstuurien yhdistelmä on avain täydelliseen sushi-elämykseen. K-Supermarket Karjaan sushit valmistetaan aina käsityönä kaupalla. Monipuolinen valikoima tarjoaa makuelämyksiä jokaisella suupalalla ja sopivat mainiosti lounaaksi tai illalliseksi. Meiltä voit tilata myös sushit juuri sinun toiveidesi mukaisesti, vaikkapa juhliin isommallekin porukalle. Me huolehdimme siitä, että kaikki on valmista ja viimeisteltyä, kun tulet hakemaan tilauksesi kaupalta. Tervetuloa makumatkalle K-Supermarket Karjaalle, josta löydät täydelliset sushit jokaiseen makuun.